Tämä mies ei tiedä yhtään mitä se tekee. Mutta se tekee kuitenkin. Lasse eilen sanoi, että 12 viikkoa aikaa olla näyttelyssä. Ei, kun oli kuumaa muovia. Oi. Nyt tuokin on tuolta liian syvä. Tää vaatii Marlboro. Oi nyt mä tinasin tätä letkua. Ei se haittaa. Kaapelia. Mä tinasin sen melkein jo kertaalleen pois. Nyt tuo on mukava tämmönen rystysetkö tuohon tuohon. Eikö meillä tuu tähän tämmönen musta veksi-ikkuna tähän? Joo, jos siis täältä laitetaanko se joko tummennuskalvo tai sitten oikein tumma. Tumma? Oikein Moi. on melkein... Varmaan kiva, jos läkis läpi, mutta tumma. Tää on nussuttelu. Nussuttelua. Vai tuleeko meillä? Mulle on ihan sama. Onko mukava? Ei, No siis paljon mukavampi on tuommoista ovea. Ois kliini, tässä on Joo. semmoista. Mutta kun nuokin pitää tehdä. Joo. Että ne ikkunat pysyis kunnolla kiinni. Tästä tulee vielä auto. Tulee sinne. Lasse yritti käydä ostamassa ruiskufilleriä, mutta maaliliikkeessä ei myö semmoista. Niinkö? Me nyt ei käytetä sitä. Me oltais haluttu jo vetää, niin me oltais vähän nähty, että ollaanko hehtaarilla, mutta... Romppainenhan kävi tässä ja se sanoi, että mustaa spräytä. Joo. Ja sitten hilivot, niin näet mistä ottaa, mistä ei ota. Eikö Mirkalta saa tommosta musta? Kukaan ei oksenut tilaa. Niin. Kuka syytetään? Ketä syytetään? Ketä syytetään? Joka on yhteydessä sinne. Sen nimeä ei saa sanoa meidän ääneen, mutta se ei oo toimitus. paikalla. Patrikin nimeä ei saa mainita. Ei sitä nimeä saa. Tää vie 1000 kiloa pontia, se pikkusen tärähtää kun se suuttuu. Konehommiin. Joo. Työn iloa. Te teitte eilen 4. Joo, mutta se oli vaan niinku Menikö ne TikTokilla pilalle? ja Ai ja. Instagramilla. Tuleeko mainoskatko? No on mainoskatto. Se on sitä ja se on Car Vertical. Car Verticalilla katot auton historiatiedot todella näppärästi. Sä tarvit siihen joko VIN-numeron tai sitten rekkarinumeron. Sitten meet carvertical.com ja käytät alennuskuponkia Black Smoke, niin saat 20% alennusta. Ja tässä seuraavaksi Danielilla on valmiina Esimerkki auto. esimerkkiraportti. Joo, arvaa mikä auto. Lada. Ei. Niistä ei ole historiatietoja. ne on jo kaikki tiedossa. No ei oo, mutta se voi On olla, että se kyllä. on aika rutussa. Ei herää minkäänlaisia ei mitään mielipiteitä. Mutta vahinkoja on. Sitä se kertoo heti. Ja me voidaan katsoa tästä, että 40 000–50 000 on korjausarvio. Tää auto ei oo sen arvonen. Elikkä katsotaan nyt vielä valokuvat. Joo. Okei. Elikkä onko tää niin kun... Tässä on otettu maksiminopeudet pakilla. Ja sitten on tullut... Ajattelin sanoa, että tolppa, mutta mikään tolppa ei kestä tuommoista tälliä. Siellä, kyllä tältä puoli kylkeä. Ei, mutta ne on leikattu varmaan ne ihmiset tuolta pois. Tää on kyllä järeä kolari ollut. Katsotaanpa muuten sitten. Täällä ei oo sitten muuta, että ei oo taksina ollut. Mittarilukeman kanssa ei oo onkelma, ei oo paljon ajettukaan. Eikä säävahinkoja, ei varkauksia. Katsastukset on hoitunut, mutta en mä tiedä. Tää on varmaan, jos tää on ajossa, niin joku on tehnyt aika ison työn, että on saanut sen korjattua. Kato Black Smoke-koodilla. Kyllä. Omat ja naapurin autot ja kaikki. Niin autat meitä ja itseäsi. Kiitos. Kiitos. Miten menee täällä? No, tää on tämmöstä lumipukuhommaa.
Lumipuku. No eikö se oo? Pikkusen mustia täpliä ja paljon valkoista. No joo. Me on Paavon kanssa kitattu tätä nyt pari päivää. Se on ylikitti veettävä, että saa pinnat suoraksi. Niin suurimmilta osin nämä on nyt linjassa nämä takakaaret ja kyljet. Helmat on ihan ok. Joo. Kaikki reikäpaikkoja nyt Paavo on laittanut tänne. Pikkusia korjauksia, muotokorjauksia täällä. Kyllä. Mutta Mirkelaisella pitkällä lastalla höylätään noita kylkiä, että saadaan. On muuten oikeastaan aika viimeisen päälle vehe iridiumipaperilla nyt. On hyvä vehke. Joo, puree kyllä. Suurimmilta osin meillä on nyt kylkilinjat niinkö luomissaan. Se ruiskukittiä me haaveiltiin, että sillä se näkee sen peilaavan pinnan, kun on maalannut sen. Joo. Toki se menee mataksi aika äkkiä, mutta sillä silti on hahmottanut. Sieltä varmasti löytyy virheitä vielä. Ja paljonkin. Se musta spray voisi olla nyt hyvä, jos me haetaan ja Joo. sitten saa siihen maaliin. Semmoisen ohkaisen kerroksen, millä nähdään tämän Kyllä. peilausheittoja. Mutta kyllä tää rupeaa muodostumaan. Tää perä oli ensimmäinen osa, mikä muovista hitsattiin yhteen, niin siinä kävi sillä lailla, tästä tuli muttari. Puhunko mä siitä jo kameralla? En mä muista. Ei. No en mä tiedä jos... Mutta paljon tässä olisi kulumia, kun Joo. 8 kulumaa, niin se meni ding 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 ding. Ja nyt sitten on kitillä. No tuosta voi päätellä. Tuossa on semmonen 5-6 milliä. Tää ei oo ihan Joo no. niinku materiaalisuuntaisesti, mutta 5-6 milliä on kittiä. Täällä ei oikein yhtään. Ja tässä taas ei oikein oo. Että sillä saadaan tehtyä, että se pyörii Joo, totta kai. takaisin. Tässä on vielä aika paljon tekemistä, mutta kyllä se rupeaa olemaan. Nuo kitit hiotaan, se on suuntaantava jo. Mä haaveilin, että ruiskukitillä päästään sitten täyttämään tämmöisiä pikkuisia juttuja, mutta ei me nyt ainakaan vielä päästä. Onko tää takaosa siis haastavin kohde tässä kopassa nyt? Varmasti on, puskuri tulee olemaan kyllä varmasti haastava. Joo. Mutta tässä se muoto siinä hitsauksen yhteydessä meni aika pahasti pilalle, niin se teki tästä työllä. Tämä alaosa on hitsattu vähän paremmin, niin täällä on parempi muoto. Tää ei ole niin paha likikö. Tämä meinaa, että me ruiskukitin hiotaan vaan nämä kitit ja ruiskukitin kanssa on ruvettu tekemään, mutta meillä ei tosiaan sitä nyt vielä oo. Täällä on niin paljon kaikkia pikkumuotoja, että käsin lastaamalla niistä tekee niin lisää virheitä tänne enemmän kuin korjaa. Niin turha joutava, kova homma hioa kaikki. Mutta ei se mitään. Kyllä me Paavon kanssa. Teemu tekee mainokset ja me hiotaan. Ei se oo sen kummempaa. Niin se homma toimii. Ei siinä mitään. Ei. Hyvä. On se aika hyvä. Lukitaan se tohon. No. Noin. Ja sit. Tämä mies ei tiedä yhtään mitä se tekee. Mutta se tekee kuitenkin. Se tunnustaa jo. Mutta pääasia, että tekee. Ja tekee paljon. Ja paljon. Voi tulla myös paljon vahinkoa. No ei oikein.
Mitä sä teet? Mä muokkaan muovia. Aha. Nämä ei mene tonne vastakkain. Niin mun pitää tehdä, mutta kun mä en enää pysty venyttää, kun se repii aina täältä irti. En voi venyttää, että mä saisin tällä maailman parhaalla koneella. Mhm. Niin mä joudun nyt rälläkällä sinne ja sitten se sulattaa tämmösen paskamaisen möntin tänne näin. Olipa ikävästi. Ja nyt se sulatti sen jummi. Jummi! Tulee keola hommattu eilen. Joo, me ollaan 4 päivää, mitä me on Paavon kanssa kitattu tuota takapäätä, niin enää ei usko, että me on aloitettu tämmöisestä. Tuntuu, että eihän tää on mahdollista. Sitten katsoo, mitä me on tehty, niin se vaikuttaa kuitenkin ihan lupaa. Joo. Ei siinä mitään, se on vaan sama ralli tämän kanssa yli kitti ja raakasti hiotaan linjat ulos. Meidän pitää saada Roppe laittaa uretaanin vaan, se oli niin hirveän nopea. Se laittoi pullo 20 sekuntia, niin se tuli, onko toista? Nyt pitää vähän laittaa tukea, kato. Se vaikuttaa hirveästi, kun se joustaa se muovi, mutta jos sillä on takana kokonaan uretaani, niin sitten se ei kehää koiluja painaa. Kun tää on itse aika tukeva, mutta isommilta pinnoilta se meinaa. Niin kun tommonen oven keskeltä, niin se joustaa tosi paljon. Nyt mä en mene. Vahingosta viisastuneena en mene koskaan. Nopeesti nyt. Ei se enää niin kuin. Me pitää nyt vähän käyttää artisaanin taitoja. Semmonen taktiikka meinaatti, että tähän laitetaan kapulla toiselle puolelle 1,95 m. Tuo paikka on lukittu. Joo. Tämä on suorassa ja tuo nurkka on paikallaan. Sitten me otetaan tämä linja, miten se menee tuonne linjaan. Ja mätsätään se. Sitten laitetaan tänne tuki. Että ne saadaan se linjan kohdalle. Sitten urtsu taakse. Huomenna alkaa sitten kittihommat. Ollaanko niinku aikataulun mukaan? Ollaan aikataulussa joo. Aikataulu on taas vähän kurja. Ei kyllä, tää on ihan ok. Nyt ennen joulua pitää... Lasse eilen sanoi, että 12 viikkoa aikaa olla näyttelyssä. Suurin piirtein. Se on aika hurja. Se on hurja. 12. Niin se sanoo. Kun otetaan joulu pois. Niin joulu pois. Se on koko karkeat työviikot. Joo. Testit pitää ajaa ja moottorit tehdään ja kehittää ja testataan uudet ratkaisutkin. On siinä paljon. Minkälaisia ratkaisuja ja päivityksiä meillä on tulossa? No nyt haaveillaan sitä billettimännästä, millä tulee ensimmäiset versiot ihan näinä päivinä tänne käsiin. Ja pitää kerätä testata eri moottoreissa. Että ei ole sitten kauella ensimmäiset testit. Mutta kuivasumpusta pois, billettimäntä, tehostettu öljyjäähytys. 211 sen hammastanko ja ohjaustehostimen pumppu. Ei kokemuksia. Mennään perinteisen Mersu-ohjaustehostimen pumppuun ja perinteiseen remmilinjaan, että siitä meidän väkerrykset pois. Tietenkin uudet vaihelaatikkojutut. Siitä on jo vähän puhuttu, eikö? Joo. Mutta Gearmotivella tulee uusi malli, joka tulee valurunkonen. Eli tulee kokonaan uusi runko vaihelaatikkoon. Ei tule enää ZF-pohjainen. Totta kai se ratassarja tulee ymmärtääkseni olemaan sama, mutta tulee olemaan vahvempi kuorinen aski. Ja me uskotaan, että se tulee kestämään meidän tehot. Se on mielenkiintoista. Mitäpä muuta? Katsotaan, turbo-pakosarjaratkaisut on vähän vielä auki. Inkonellia saajaan. Straightgateen Kotala Anttille ihan valtava kiitos. Se on suunnitellut meillä uudet osat Straightgateen. Meillä on Inkonelli-osat, kaikki akselit ja läpäät sinne. Kun vakio Straightgateissa on rosteri-läppä, rosteri-akseli ja sitten siellä on semmoinen kahden tuplaniittaus sille akselille ja se niittaus löystyy, nyt se läppä menee kupille. Meidän paineilla ja lämmöillä, niin Kotala Antti on tehnyt meille Inkonelli-osat. Tai siis tehnyt suunnittelun ja sitten ameksi printtaa ne. Se on tosi jännä. Ja toivottavasti saadaan siinä kaikki kestää, ettei tule mitään niitä materiaalileikkaamisia tai semmoista. pitää testata vaan. Niin, sitten haaveillaan se Ekumasteri Eku, että päästäänkö sille. Tuleeko sähköiset Straightgateit vai sitten nelitieventtiilillä ohjataan, katsotaan. Tulee niin, että saadaan hallintaan molemmat portit. Ja Ekun kautta saadaan ohjata. Siinä on paljon uutta. Kyllä. Moottorissa perus silti varmaan aika samaa, kierroksia saman verran.
mäntä tulee olemaan paljon kevyempi, niin se kuormitukset siellä laskee. Tai rasitus laskee, kun leivinpultille kohdistuva rasituskin laskee ihan huomattavasti, kun 150 grammaa per mänty saadaan pois. Joo. Kyllä. Kyllä. Koitetaan touhuta kaikkia hienoja lamppujuttuja. Joo. Mitä? Onko tätä esitelty tätä ideaa? Meillä on niin puskurin tulee tämä umpion pohja. Joo. Ja sitten tähän tulee plastiikkikuori. Ja me saadaan valot tänne sisälle. Okei. Samankaltaisesti kuin ne on semmosessa AMG-GT:ssä. Ihan muista siisti innovaatio. Joo. Eli ideana on se, että tämä umpion pohja olisi kohtuu joustava. Jos tulee joku osuma, niin se muovi lentäisi tästä pois tai menee rikki. Joo. Sitten voi liimata siihen uusi tilalle. Ne on aika kalliit nämä orkkisvalot. Ei meillä oikeastaan, on se auton budjetti niihin valoihin, niin me päätettiin, että... Siellä alla joku. Valikko. Moikka. Mikä hiivatti sulla? Tuliko piuhaäijä? Tuli. Häiritsemään. Oi nyt mä tinasin tätä letkua, Ei se haittaa. kaapelia. Mä tinasin sen melkein jo kertaalleen poikki. Kato. Ja kertoo mikä siellä on. Mikä on Febesti? Oi. Oi. Rättikumi. Mitä? Rättikumi. Mistä saa tommosta telattua? Se on Trodo. Se on Trodolta. Totta Muistatko sä koodia? Onhan. On. Ootko? Tää on jostakin jotain Tänään teeman. tuli ilmoitus, että Trodo. Trodolta saa tämmösen. Joo. Koodilla. Black 25. Kyllä. Ja Yli 50 tilaukset postikuluitta. Onko niin? eikö se on? Joo. Eikö on Patrik? On. Ilman postikuluja. Postikuluitta. Postikuluitta. Joo. På finska. Sama på svenska. Mhm. Ja Trodo on hieno juttu. Trodo on tässäkin projektissa mukana. Saimme tänään sen tiedon. No se on hyvä. Tosi hyvä. Se on tosi mukava. Patrik lähtee justiin tuhlaan. Ne on tuhlattu jo, onneksi saatiin ne. Mikäs? Joo, Trodo on tässäkin AMG GT-projekteissa iso yhteistyökumppani. Se on tosi mukava meille. Se on, sitä se on. Mitä teette? Meillä on tässä onko tää nyt, tää on vähän reilu puolikas. Konepelti. Näitä ei saa Trodolta, mutta paljon muuta saa, mitä mekin tullaan tässä käyttämään. Kyllä. Lexuksen tukivarsia ja... Eikö mikä se on? Onko se... Eikö napa? Lexuksen etunapa. IS 200, 250 ja 300. Trodolta. Kaikki. Trodolta. Tiedätkö mitä ei saa Trodolta? Mitä ei saa? Eikä tätä. Mä oon pyytänyt Sika. Loctite. 5900. Mikä, Mä oon pyytänyt monesti, että sitä tulisi Trodolta. Ei sitä saa kuulemma. mikä lukee ruotsiksi? Hyvä aine. Ruotsiksi? Joo. Mitä sanoo? Mä en muista. Voin mä lukea täältä. Flanstening. Flanstening. Menikö oikein? Eikö? Ruotsiksi on vokaalit myös. Sanopa tuo, mikä se on? Mikä se on? En mä tiedä mikä se on. Se on Flenstetning. No niinhän mä sanoin. Joo. Flanstening. Joo, kyllä. Knikaskav. Räikkä. Vielä vähän. Äkkiä kohtaa, niin kerkeä palaa sormen. Joo. Onko rakot kunnossa? Mä vähän vetäisin. En. Hyvä, kun sä et tullut lisää. Ei se ole kaukana enää. Ei oo, mutta kun ei haluaisi ottaa yhtään liikaa. Ei. Älä kuvaa.
Menee päin persettä kaikki. No ei se mene. Ei se. Tuolta pitää ajaa vielä ulomassa. Mä luulen, että sä oot vaan... Onko se itse kriittinen? Joo. Oho, joku putos. Mikä se on ruotsiksi itsekriittinen? Självkritisk. Kato, mä laitan tähän oikein nokan viereen, kun mä tätä kolvaa. Självkritisk. Själv. Kyllä säkin vielä tästä kohta puhuu. Mikä on? Ruotsia. Mulla oli semmonen opettaja aikana kuin Självgren. Mikä se on? Självgren. Niin. No se on Självgren. Se on... Itse vihreä. Ei kun gren, se on semmonen mikä tulee puusta. Puru. Gren, en mä tiedä. Ei tikku, mutta... Sulattaako sä sinne? No vähän pakko, kun mä en saa enää millään Pitää jähyttää. Tää ei oo mukavaa, kun näitä joutuu muokkaamaan, niin ne ei enää passaa niin hyvin. Ei. Pitää mennä niinku kerralla. Nyt tuokin on tuolta liian syvä. No ei oo. On se. Mutta sehän täytetään pakkeilla. Niin täytyy. Mutta kyllä vaikuttaa sitten, jos se on täältä vähän näin, niin vähän moneen asiaan. No. En minä tiedä. Minä raakasti pakkeli. Tuo ei ihan kannata tuo kulma. Voi pelseen leikä. Tää vaatii Marlboro. Ai se vaatii. No. Tiedätkö mistä se johtuu? Meillä on tässä korostettua nämä muodot, että saa... Niin pitäis, mutta sitten justiin kun se joutuu leikkoon ja muuta, niin se on niin tinkiä, että sitten kun sä painat tästä sen kohille, niin se täältä menee. Täältähän se on liian syvälle. Niin onkin. Niin sitä ollaan tästä oikoon, niin sitä on liian pitää. Mutta eikö me tästä välistä oteta se ero kiinni? Mä sanoisin. Niin, että ajetaan tänne periaatteessa uraa ja painetaan tämä täältä näin. Niin silloin se häipyy. Niin, koska mä sanoisin, että tästä se kääntyy vähän niin kuin yläviteeseen tuohon. Tällä me saadaan pelattua se sitten. Ja pakkelilla. Me ollaan hyviä, tiedätkö, roskapönttöä tolokulan kittiä. Ja jos ette usko, niin olkaa uskomaan. Tuu ite katsomaan. Käy kuvaamassa sitä metalliroskista, montako pakkelipönttöä siellä on. Se on tossa, tuo pönttö, siellä on monta. Missä? Tuossa metalliroskiksessa, tuo musta pönttö. Missä on kansiauto? Täällä on tavara. Siellä on varmaan 13 pöntöllistä. Hämmentävää vähän on mennyt kyllä pölyksi siinä. Joo. Onkohan imurin pussit samaa mieltä? Ei varmaan. Keuhkotkaan ei oo samaa mieltä. Mä oon kyllä opetellut käyttää tuota maskia, että kaikki ei oo kituisessa. Muutenkin voi niin huonosti. Niin. Paavolla on oma filtteri huulessa. Joo, niin joo. Marlboron filtteri. Me vaihdetaan ensi viikolla, Lasse vetää tupakkia. Se ois kyllä näkyy. Noin. Tämä venytä. Eikö se ole YouTube? Kyllä. Näihin ei kannata koskea, Ei. ne on kuumia. Ei niitä voi jättää. Ikinä oppii. Ei. Noin. Ja sitten minun pitää saada tuo, niin periaatteessa tuohon. Noin. Tässä tulee monta ongelmaa vielä ennen kuin kaupalla. Tää on paljon helpompi näin. No eikö? No. Se on artesaani. Saa se näyttämään hyvältä idealta. Se on niinku tää YouTube-idea. Ei tuolla on faffike. Joo. No joo, taas. Aina uudestaan. Onko miettinyt, että jos käyttäis hanskat? Ei. Koska tää on tosi mukava, kun
tätä pakkelipölyä ja kaikkea muuta on sormissa, niin se jonkun verran kuivattaa, niin mulla on 2 viikon päästä semmosia haavoja. Joo. Mutta ei nää hankkia. Se on vähän, että niihin tottuu. Kato, ei lähellekään liikaa, kun oli aivan liian vähän. Kato nyt, sä kysyt, otiinko liikaa. En ottanut. Oli väärässä. Se ottaa vielä hurumykeesti. Hurumytsi. Hurumytsi. Tonne päin niin pitää ottaa, eikökin. Tosta tonne. Koita. Sä oot mestari täällä nyt. Kyllä tulee tasasta jälkiä. Mitä? Tulee tasasta jälkiä. Joo. Onko tää hyvä hioma kone? On. Valtavan hyvä. Joihinkin asioihin, mutta ei sitten, jos pitää jotain isoa tehdä, niin tämähän on vähän kapia tää nauha. Meillä on tuolla käy kuvaamassa, meille tuli uusia nauhoja. Näin leviä nauha. Sillä vähän lähtee, mutta se on taas tosi kömpelö se laite. Pitää tässä näin, jos sillä hieno. Se on aika lähellä nyt. On. Tuo nukka tuolla menee. Hop. Olen aivan tyytyväinen tähän näin. Tää pitää muokata niin moneen suuntaan, että tää passaa tänne. Tämähän pitäisi mennä nyt taas sitten. Nyt se nurkka meni. Nyt se ei ole enää ees. Ei. Mä poistin sen. Haluatko sä kiroilla vähän? Voidaan jättää tää palanen kokonaan pois ja tehdä pakkelista kokonaan. Laitetaan ursua. Tätä pitää niin ankaraan paljon muokata joka suuntaan, että se niinku tulee järkeä. Sun pitää muistaa vielä sekin, että tätäkin pitää täältä asti varmasti. Tätäkin kääntää. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.